Joo, kiitoksia. Arvoisa kansanedustaja, hyvät kuulijat. Maailmassa on kolme eksistentiaalista uhkaa, jotka kohdistuvat koko ihmiskuntaan ja inhimillisen elämän jatkamismahdollisuuksiin. Ydinaseet, ilmastonmuutos ja luontokato. DCA-sopimuksen yhteydessä voisi puhua kaikista kolmesta, mutta keskityn ydinaseisiin. Ilmastonmuutos ja luontokato eivät sopimukseen suoraan liity, mutta epäsuorasti voi arvioida DCA-sopimuksen lisäävän fossiilisia polttoaineita käyttävien aseistettujen kulkuneuvojen mylläämistä Suomen luonnossa ja siten myös edistävän ilmastonmuutoksen ja luontokadon etenemistä. Näin siitä huolimatta, että sotilasliitto NATO on myös hyväksynyt kunnianhimoiset tavoitteet sotilaallisten toimintojen kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisestä ja niiden nettomääräiseen pysäyttämiseen vuoteen 2050 mennessä. Ja jos nämä otetaan todesta, ne ovat sellaisia tavoitteita, että Suomen hallitus tulee vielä nikottelemaan niiden kanssa aivan toisenlaisella tavalla kuin puolustusmenojen 2% BKT-tavoitteen kanssa, jonka olemme jo saavuttaneet. DCA-sopimuksessa ei myöskään ole sanaakaan ydinaseista. Sen käsittelyn yhteydessä on kuitenkin jo käyty Suomen ja ydinaseiden suhteesta keskustelua, ja sitä on todella syytä käydä, ja siitä saadaan myöskin eduskunnan selvä kannanotto. Liittyessään ydinaseallianssiksi itsensä määrittelevään sotilasliitto NATOon, Suomi on myös hyväksynyt sen, että liittokunta nojaa ydinpelotteeseen. Sitä ei voi yksipuolisesti tietenkään purkaa, ja sen ylläpitäminen on välttämätöntä, kunnes ydinaseriisunta saadaan kattavasti toteutettua. Mutta tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että ydinpelotteen epävarmaa ja vaarallista olotilaa tulee pitää tyydyttävänä ja muuttumattomana. Ydinasepelote perustuu siihen, ettei vastustaja uskalla käyttää ydinaseita, koska siitä seuraava vastapuolen ydinaseen tehty vastaisku tuhoaisi myös hyökkääjän. Ydinsota vaarantaisi koko inhimillisen sivilisaation. Alueellinenkin ydinsota romahduttaisi maailman ruokatuotannon ja johtaisi valtavaan nälänhätään ja siitä seuraaviin väkivaltaisuuksiin. Ja siksi Reagan ja Gorbatsov totesivatkin 1985 Reykjavikissa, ettei ydinsodassa olisi voittajia eikä sellaista koskaan tule käydä. Suomi on liittynyt NATOon ilman ennakkoehtoja, samoin oikeuksiin ja velvollisuuksiin kuin muutkin jäsenvaltiot. Olemme sitoutuneet antamaan tarvittaessa apua muille jäsenvaltioille, jotka puolestaan ovat sitoutuneet meidän auttamiseemme, jos puolustuksemme sitä tarvitsee. Tämä ei kuitenkaan rajoita, saati estä sitä, että toimisimme edelleen sodan uhan vähentämiseksi ja rauhantilan turvaamiseksi. Suomen tulee edelleen toimia muun muassa kaikkien Pohjoismaiden pitkään ja johdonmukaisesti kannattamaan ydinaseriisunnan edistämiseksi. Suomi ei ole suinkaan ainoa NATO-maa, jonka lainsäädäntö kieltää ydinaseiden tuomisen, sijoittamisen ja kauttakulun alueellaan. Sekään, että Suomi liittyisi YK:n ydinaseiden täyskieltosopimukseen, jota edellisen eduskunnan aikana vielä kolme silloista hallituspuoluetta kannatti, ei ole ristiriidassa NATO-jäsenyyden kanssa. Muutoin ei 3 vuotta sitten yli 50 NATO- ja muiden Yhdysvaltain liittolaismaan aiempaa pääministeriä ja ulkoministeriä mukaan lukien 2 NATOn entistä aiempaa pääsihteeriä olisi esittänyt vetoomusta kaikille ydinaseettomille maille liittyä sopimuksen ratifioineiden maiden joukkoon. Mikään DCA-sopimuksessa ei myöskään tätä estä, eikä myöskään sitä, että pitäytymme osallistumasta jatkossakin sellaisiin sotilaallisiin harjoituksiin, joissa ydinaseita käytettäisiin hyökkäykseen.
ydinasevarustautuminen ja suunnittelu on pidettävä erillään muusta puolustussuunnittelusta ja tavanomaisin aseen tapahtuvasta harjoittelusta. Tämä ei suinkaan heikennä Naton ydinasepelotteen uskottavuutta, joka perustuu mannerten välisiin ja sukellusveneisiin sijoitettuihin strategisiin ydinaseisiin. Ydinaseiden sijoittaminen laajemmalle tarkoittaa taktisten ydinaseiden levittämistä ilman, että ne tehostaisivat globaalia ydinasepelotetta tai millään muullakaan tavoin parantaisivat niitä alueelleen ottavien maiden turvallisuutta, vaan se päinvastoin vaarallisella tavalla ruokkisi käsitystä rajoitetun ydinasesodan mahdollisuudesta ja madaltaisi ydinaseiden käyttökynnystä. Tällaisessa tilanteessa pitäisi olla itsestään selvää, ettei Suomella, eikä sen puoleen myöskään Natolla tai Yhdysvalloilla, ole pienintäkään intressiä poistaa ydinenergialaissamme olevaa ydinaseiden ehdotonta kieltoa. Se ydinaselonksuttelu, jota Suomessa tänään tapaa, ei perustu pienimmässäkään määrin NATO-jäsenyyden tai DCA-sopimuksen vaatimuksiin. Se tuntuu perustuvan jonkinlaiseen tunneperäiseen käsitykseen siitä, että meidän olisi tavoiteltava Yhdysvaltain suosiota luopumalla kaikesta omaehtoisesta harkinnasta ja suvereenisuutemme varjelemisesta. En tässä ota kantaa DCA-sopimukseen sellaisiin kohtiin, joihin en ole voinut perehtyä. Totean kuitenkin, että sopimusta on läpikäytävä huolellisesti ja kriittisesti, ja jos sen jälkeen lopputulema on, että voimme sinne muiden Pohjoismaiden tavoin tällaisen sopimuksen hyväksyä, on sen perustuttava kestävään ja oikeaan näkemykseen Suomen roolista Natossa. Ja se on nähtävä osana laajempaa globaalia monenvälistä YK-järjestelmää, jonka sääntömääräiset puitteet luo YK:n peruskirja ja sen keskeiset periaatteet, kuten yksipuolisen asevoiman käytön kielto sekä periaate riitojen rauhanomaiseen ratkaisemiseen ensisijaisuudesta. YK:n peruskirjan periaatteet sitovat Naton jäsenvaltioita täysimääräisesti, eli kaiken mahdollisen asevoiman käytön on tapahduttava YK:n peruskirjan mukaisesti. NATO-jäsenyys ei saa tarkoittaa sitä, että ryhtyisimme soveltamaan kaksoisstandardeja arvioidessamme eri tapahtumia ja tilanteita, sillä kuten edellinen eduskunta yksimielisesti linjasi ihmisoikeusselontekoon antamassaan vastauksessa, on kaikkiin sotarikoksiin ja ihmisoikeusloukkauksiin reagoitava yhtä vahvasti ja samalla tavalla riippumatta siitä, missä ja kenen toimesta niihin syyllistytään. Ja jokainen voi arvioida, mikä on juuri nyt tämän päivänä tämän suhteen tilanne. Venäjän hyökkäys Ukrainaan on, kuten sanota kuuluu, merkinnyt naamioiden riisumista. En kuitenkaan yhdy siihen, että olisimme ennen sitä olleet sinisilmäisiä Venäjän suhteen. Ja sitäkin suuremmalla syyllä on sanottava, ettei ole syytä heittäytyä sinisilmäiseksi minkään muun suurvallan tai pienemmänkään valtion suhteen. Kiitos.